Moi kaikki! Olen Tiia Lintula, 34-vuotias järvenpääläinen ravintolayrittäjä, teologian kandidaatti ja vihreä vaikuttaja. Olen ehdolla eduskuntaan tulevissa vaaleissa. Suomi tarvitsee elinvoimaa, kestävästi ja kannustavasti. Tulevaisuus rakennetaan nyt. Tulevaisuuden Suomi on mahdollisuuksien Suomi, jossa jokainen kokee olevansa arvokas. Poliittisilla päätöksillä luodaan lähtökohdat hyvälle elämälle. Tulevaisuuden Suomi kasvattaa lapsistaan rohkeita, iloisia ja taitavia kansalaisia. Tarvitsemme uudistuksia ja työtä. Tehdään maailman paras koulu, otetaan käyttöön perustulo. Järjestetään hyvät sosiaali- ja terveyspalvelut, tuetaan yrittäjyyttä, pidetään huoli luonnosta, eläimistä sekä toisistamme, tehdään uusiutuvan energian vallankumous ja rakennetaan kestävää taloutta. Annetaan kulttuurin ja kukkien kukkia. Tulevaisuuden Suomessa haluan jokaisen kokevan osallisuutta.